Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Tänään me kaahtellaan vähän ensivaikutelmia tämmöisestä Hafkin puuständin lisäosasta. Tää on tämmönen Hafkin Cruiser-sarjaa oleva tämmönen korvakko kautta apukiinnityslaite näihin Hafkin ripustettaviin ei-kiipeäviin puuständeihin. Aloitellaan avaamalla tää laatikko ja kaahtelemalla, että mitä täältä sisältä oikein löytyy. No niin, eli ensimmäisenähän täältä tulee käteen tämmönen Hafkin perinteinen varmistusräikkä liina, jossa on nämä metallilenkit täällä päissä. Tää onkin ihan hyvä, koska nämä Hafkin liinat, niin nämä rispaantuu tosi äkkiä ja mua aina itseä vähän jännittää käyttää rispaantunutta varmistuskuormaliinaa sitten siellä standin kiinnityksessä, mutta onpa kiva, että tämmönen tulee tässä matkassa. Mitäs muuta täällä on? Tässähän on ilmeisesti tämä itse peto, eli apukorvakko. Ja sitten täältä löytyy muovipussi, jossa on totta kai Hafkin siirtotarra ja käyttöohjeet, jotka aina hyvä lukea loppuun asti ennen asennuksen suorittamista. Mutta mennään itse asiaan. Eli otetaan tästä tämä itse korvakko käteen ja tosiaan katsotaan ennen tähän menemistä hieman tätä Hafkin alkuperäistä hängäriständin liinaa. Eli se on vaan tämmönen pitkä liina, jossa on tämmöiset muovilla päällystetyt jousiklipsi hakaset täällä päissä. Ja sitten siinä on tämmönen solkijärjestelmä ja sitten tässä soljessa on tämmönen remmi, mistä voi sitten kun ständi auttaa pois, niin nykäistä löysemmälle. Ja tosiaan, niin tää on muuten ihan hyvä ja käytännöllinen, mutta tää on tosi hankala, äänekäs ja epämukava laittaa sinne puuhun se ständi tämmösellä. Ja sitten tää on niin tiukaksi tehty tää itse solkiviritelmä tässä, että on kuullut tuossa vähän huhuja, että tänne kun vähän tulee pihkaa väliin, niin se on sitten melkeinpä puukolla poikki. Ja Hafkihan on totta kai sitten kehittänyt siihen tämmösen hieman parannellun version, jonka minun mielestä pitäisi tulla mukana ihan jokaisessa Hafkin standissa vakiona, mutta totta kai nämä ei ole hirveän hintaisia, eli tämmöisen hommaaminen jälkikäteenkään nyt ei juuri kauheasti budjettiin sitten sitä lovea tee. Korvakkohan toimii sillä tavalla, että tässä on tämmöinen järeä kaarnahammastus ja tämmöinen erittäin mukava teräksinen korvakkorunko, joka sitten laitetaan siihen puuhun kiinni. Tässä on kummallakin puolella niin liina, jossa on toisessa päässä tämmönen koukku. Ja tää räikkä, mikä tässä kyseisessä liinassa on, niin tää on itse asiassa todella järeä ja mukava olone. Että tää räikkä on semmonen, että tätä voi olla ihan mukava kiristelläkin tuolla, kun tässä on tämmönen muovinen tai itse asiassa tää on tämmönen kovaa kumia oleva pehmuste tässä. Ja tää on sen verran väljällä rakenteella, että tää ei haittaa, vaikka tänne vähän meniskin sitten pihkaa ja likaa sekaan, koska on itse käyttänyt peräkärryissä ja noissa kuorma-autohommissa aika paljon juurikin tämän koko luokan räikkiä. Ja nää on kyllä ihan kivoja käyttää, ei ole ikinä hirveästi ongelmia ollut halvempienkaan kanssa. Tosiaan niin pieni liinanpätkä, josta tulee räikkä, jossa on sitten tämmönen liina paikallaan ja mä oon tätä jo vähän testaillutkin tässä näin, niin tää on hieman tämmönen hankala nyt heti ensi alkuun lähteä tästä purkamaan. Mutta yksi semmonen huomioimisen arvoinen asia on se, että Hafki on tehnyt tähän liinan päähän tämmösen krimppauksen. Tää on taiteltu useamman kerran tähän tää liinan pää ja ommeltu ympäri, niin se ei pääse vahingossa sitten, jos vedät sä ihan löyselle asti, niin tipahtamaan tästä räikästä lävite ja tippumaan maahan. Mä tykkäsin siitä hyvinkin kovasti tässä kyseisessä aparaatissa. Elikkä ideahan on siis se, että tää laitetaan puuhun kiinni, jonka jälkeen tää liina vetään sitten tänne toiselle puolelle tuohon. Ja sitten tää vaan kiristellään tää liina sitten tästä vetämällä ja räikätään sitten se
tiukasti siihen puuhun paikalleen ja sen jälkeen tästä sitten avataan tää keltainen ruuvi tästä päästä, jonka jälkeen mutta aika pitkät nämä kierteet tässä, jonka jälkeen niin tää jää roikkumaan tämmösen pienen vaijerin varaan ja sitten standin siinä kaarnanpuru korvakossa, niin siinä on semmoinen reikä Hatkin-ständeissä, niin aina keskellä näissä ei-kiipeävissä hängäriständeissä. Ja sen reijän sitten voi laskea suoraan tähän näin, ja se on juuri samaan kokoinen kuin tämä muoviholkki täällä, niin se menee mukavan tiukasti ja hiljaisesti siihen paikalle. Ja sen jälkeen sitten tämä korkki pyöritellään takaisin siihen päälle, ja niin ständin voi sitten vetää turvaliinoilla sitten vielä kiinni siihen varmistukseksi. Ja tää on kyllä niin parin testin jälkeen erittäin hiljainen. Tää on varmaan 1/10 niin kuin siitä ajasta, mitä tällä perinteisellä liinalla niin kestää kiinnittää se standi. Tää on todella turvallisen oloinen, koska mulle ei ikinä tullut semmoista tilannetta, että niin kuin olisi mikään meinannut tippua käsistä tai sitten meinannut olla hankala kiristää tai saada paikalleen, vaan tää oli niin kuin erittäin miellyttävä asentaa siihen. Ja sitten ainakin tämä Hatkin alumiinilinjaston standit, niin ne saa ihan yhdellä kädellä nostettua tähän paikalleen. Eli niin kuin se on todella paljon miellyttävämpi kuin tämä alkuperäinen liina niin käyttää. No, nyt kun ollaan höpötelty tästä vähän niin kuin ensimakuja, niin mulla on tuossa vähän videomateriaalia siitä, että miten tämä käytännössä toimii ja kaikista näistä hienouksista, niin mennään kattoon tämä videomateriaali ensin, jonka jälkeen sitten tullaan tähän vielä ja otetaan pienet loppulämmittelyt niin sanotusti. Nähdään kohta! Tämmönen tuote on kyseessä, Hatkin Tri-Stand Mounting Bracketti, nimenomaan ei-kiipeäviin hang-on puuständeihin. Ja kuten varmaan huomasitte, niin todella nopea käyttää ja erittäin miellyttävä asentaa. Kyseinen Hatk Cruiser Tri-Stand Bracketti ei todellakaan ole kovinkaan kallis investointi, se maksaa noin 30€, vähän riippuen tietenkin liikkeestä, mistä sen ostaa. Itse ostin tämän kyseisen kamppeen Uittokalustolta, koska kaverini vinkkasi, että sä ehdottomasti tarvit tämmösen näin siihen sun uuden standin kaveriksi. Ja kyllä pitää myöntää, että olihan tää kyseinen kaveri niin enemmän kuin oikeassa. Eli en usko, että olisin läheskään yhtä tyytyväinen ostokseen ja sen toimivuuteen sitten ilman tätä lisäosaa, joten suosittelen ehdottomasti kaikille. No, video alkaa olla perinteiseen tapaan loppu suoralla. Toivottavasti tästä videosta oli jotain apua teille, jos esimerkiksi olette tämmöisten ongelmien kanssa Hatkin standien ohella tapellut, niin toivottavasti tästä löytyy teille vähän ratkaisua ja perinteiseen tapaan, niin mehän nähdään seuraavalla videolla. Se on morjesta!